Remontin myötä leipäosastomme myynti on kasvanut ja olemme pystyneet laajentamaan valikoimaamme. Kiinnitämme erityisesti huomiota tuotteiden laatuun ja tuoreuteen. Leipomo Juuri on ollut tosi toivottu ja pidetty uudistus asiakkaiden mielestä. Viime viikolla Juuren myydyin leipä oli Levain. Tosi suosittu joka viikko. Viime viikolla heidän myydyin. Kauppiaan suosikki on jostain syystä kaurasekaleipä. Tätä on aika vaikea lopettaa syömästä, kun aloittaa. Todella hyvä. Leivän päätykalusteet on itse asiassa mun suunnittelemia. Mietin, että miten tää sopisi hienosti tähän meidän uuden kaupan layouttiin ja halusin myöskin sellaista pellolta pöytää fiilistä ja leipä on käsityötä ja pääsääntöisesti suomalaisesta viljasta, niin saataisiin semmoista myöskin niin kuin näitä arvoja myöskin kalusteiden osalta esiin. Uudistuksen yhteydessä meille tosi tärkeä asia oli pienleipomoiden parempi esille tuonti. Ja me haluttiin pienleipomoille oma hyllylaiva ja tää on toiminut tosi hyvin. Meillä on hyvä tila tässä, me pystytään vastaamaan paremmin asiakkaiden toiveisiin, ottaa tänne lisää tavaran toimittajia. Ja tässä on itse asiassa kauppiaan suosikki. Leipäosaston hoitaminen on aika vaativaa. Tässä päiväkohtaiset vaihtelut voi olla isoja myynnissä, jopa kelit vaihtelee. Esimerkiksi eilen alkoi talvi Tampereella, niin ehkä oli vähän hiljaisempi päivä, että uskalsiko ihmiset lähteä kodeistaan liikenteeseen. Meillä on isoja sesonkivaihteluita. City Market-tasolla merkittäviä megakampanjoita. Täytyy olla todella hereillä tilausmäärien kanssa. Pitää ymmärtää historiatiedot ja myös se data, mitä ollaan myyty, mitkä on trendit ja mitkä on näkymät tulevaisuuteen. On tosi ylpeä meidän Aadasta ja Aadan tiimistä, apulaisista, joka Aadaa tuuraa. Tehdään tunnollisesti ja pitkäjänteisesti töitä ja huolehditaan myös osaston siisteydestä.